Hei, minä olen Anna. Jyri, kuka sinulla oikein on tässä laatikossa? Se on minun lemmikkini. Teemme hämähäkille kodin kepeistä. Hämähäkki tarvitsee ruohoa. Kyllä minä tiedän, mitä hämähäkki tarvitsee, Pipsa. Älä häiritse. Ja tässä on hämähäkille vettä, jos hänelle tulee jano. Lisätään vielä kiviä, jotta hämähäkki tuntisi olonsa kotoisaksi. Pipsa, lopeta! Mene etsimään itse oma hämähäkki ja leiki sen kanssa. Tämä on minun hämähäkkini. Minä en enää halua koskaan leikkiä sinun kanssasi. Olet niin hirveä. Näkemiin, hyvästi! No Jyri! Miten sinä käyttäydyt noin huonosti? Mutta se on minun hämähäkkini ja minä haluan hoitaa sitä itse. Hämähäkki. Anna, hämähäkkini on nälkäinen. Mitä hämähäkit syövät? Niin, mitäköhän hämähäkit syövät? Aivan, ötököitä. Kärpänen voidaan napata haavilla. Jyri, älä liiku! Anna, minä en ole kärpänen! Yeah! Sain sen kiinni! Hyvää huolta haluaa hämähäkki! Hämähäkki syö kärpästä. Jyri, mennään näyttämään Pipsalle. No okei, mennään sitten ja näytetään. Hämähäkki tuli tänne. Minä harjaan sinun perkkisi. Pipsa, tule katsomaan, miten kaunis koti minun hämähäkilläni on. Niin, no ei siinä mitään vikaa kyllä ole. Katso Jyri, minkälaisen kodin minä teen hämähäkilleni. Oi, tämä on aivan ihmeellinen hämähäkki. Oi, se pyörii. Pipsa, minä sain idean. Meidän hämähäkit saa olla ystäviä ja asua yhdessä tässä talossa. Ei käy, minun hämähäkkini ei ole sinun ystäväsi. Jyri, älä itke. Sinun pitää vain pyytää Pipsalta anteeksi, koska loukkasit häntä. Pipsa, anteeksi. No ei se mitään, Jyri. Katso, Jyri. Tässä hämähäkit voivat laskea liukumäkeä. Minun hämähäkkini on keinussa. Jyri, katso miten me ruokimme meidän hämähäkkiämme.
Häkkini talo. Älä välitä, Jyri. Sinä olet vielä pieni. Tästä edes leikitään aina yhdessä. Joo, Pipsa! Onko sinunkin leluillasi lemmikkieläimiä? Tykkää videosta, seuraa kanavaani ja katso, mitä leikimme seuraavassa videossa. Nähdään taas! Hei hei!